pienelle polkulenkille lähdetty tästä. Odotellaan, että ilta pimenee ja saadaan valot oikeasti käyttöön. Kamera-asetukset on ihan samat kuin mitkä oli päävajossakin, että katsotaan miten ne toimii. Kyllä tuon äskeisen pätkän jälkeen huomasi jo, että valoa tarvitsee. Ei nähnyt oikein polkua kunnolla. Siitä käydään kiipeä, katsotaan mihin päästään. Huomasin, että etusessa on vain 1,1 baaria painetta, niin on pehmeä. Tämmöisiä ylläreitä täällä. Pikku poikkerit ohjelman valoa. Ei ole vielä liikaa muita pyöräilijöitä näkynyt näillä poluilla. Onko polut väärät vai joko sitten lämmitetään saunaa? Valoista sen verran, että Lupinen Plika on kypärässä. Ei ihan täysillä teholla, olisiko 7-18 wattia. Ja Tangossa Phoenixin PC30. Aikamoinen tuuli käy. Pörssisähkön hinta kiittää. Käydään kattelee miten kamera tärisee. Hakkuu aukee pätkällä. Aika liukasta on kyllä. Se on muuta tästä pohjaa. Lampputestiä. 1, 2, 3 ja 4. Oi, 2 pyörät lagiin siihen. Kyllä tää pimeässä vaan tuntuu, että vauhti tuplaantuu, vaikka todellisuudessa vähän hidasta. Jos joku ihmettelee Tangossa vasemmalla punaisia jytkuten valoja, niin se on ton kypärävalon kaukosäädimistä patteri loppu.
Tervetuloa laskua pimeyteen. Käydään pikkasen Hanko-Mäntsälän toisella puolella ja sitten jatketaan takas pohjoiseen. Nyt kävi niin, että oli unohtunut kypärävalon akku ladata. Eikä kestänyt edes tunnin reissu. Aika sokkona saa nyt mennä. Nyt sit toivotaan, ettei tanko valon akku lopu, koska jos kypärävalo ei ollut ladattu, niin ei ole kyllä silloin tankolla valoa kaikki. Pitää mainita, että onhan mulla vara-akut tuohon Fenixtiin, mutta ne on kotona. Sen verran kyllä kova tuuli, että alkaa käymään korviin tää viima. Lämpöä kuitenkin 2+ astetta, että ei täällä nyt niin kylmä on, mutta ei korva kestä. Lahti 2001-sarja. Katsoitko? Oliko siihen aikaan se hiihtoasento niin saakeli huono? Nojataan eteen ja suorilla käsillä vedetään. No että. Taas pimeyttä. Ei. Kunnon muta. Ylämäki-segmenttiä. Täytyy koittaa ensi kerralla ottaa mies sekä molemmat valojen akut täyteen, niin saatetaan saada ihan kunnon yölenkki tai iltalenkki. Kiitosta taas ja täydemmillä akuilla ensi kerralla.